Joo, kello on 2 minuuttia yli, niin täsmällisenä ihmisenä varmaan aloitetaan tässä vaiheessa sitten paneelikeskustelu. Oikein hyvää Pridea kaikille, niin ruusislukuiselle yleisölle kuin meidän laadukkaalle paneelikeskustelun porukallekin. Mä oon Heikki Savola ja joka paikan höylä täällä Karkkilassa ja tämmöiseenkin hommaan sitten päädyin. Täällä kanssani keskustelemassa on Anu Kantola, sitä uusi puheenjohtaja. Tervetuloa ja onnea uudesta tehtävästä. Kiitos. Ja sitten on Mika Melender, näyttelijä, ja Nils-Erik Ekblom, missä For Boys-elokuvan ohjaaja. Elokuvahan nähdään tänään sitten kello 18. Tervetuloa. Ja Mika on tosiaan näyttelijänä tässä elokuvassa. Ja Karkkilan kaupungin sivistysjohtaja Sini-Lilja, tervetuloa. Ja Veera Peippo, somevaikuttaja. Tämmöisen tittelin olen kuullut. Semmoinen salavinkki, että on myös karkkilalainen sateenkaaren perheen toinen äiti. Se on aika ehkä enemmän minä. Nyt vietetään Pridea. Mitä Pride teille merkitsee? Anna. Ihanaa, että saa aloittaa. Olen tosiaan tehnyt aktivismia 10 vuotta ja sateenkaariperheissä olin vuonna 8 vuotta. Että kyllä tämä kesäkuu on ollut vuosi vuodelta sellainen merkityksellisempi mulle. Että tavallaan ympäri vuoden kun tekee aktivismia, niin tietenkin myös kesäkuuhun asettuu aikamoiset odotukset ja meille näkyvästi aktivisteille, mä en tiedä, onko sä kokenut samaa ilmiötä, mutta tulee aika paljon vihapostia myös kesäkuussa muuhun vuoteen nähden, mutta kyllä se on mulle myös sellainen niin kuin hengähdyshetki, tapa ilhoida muiden kanssa sen kaiken pimeän talven jälkeen ja olla siinä yhteisössä mukana. Muistatko oikein, sä sateenkaariperheen ry puheenjohtajakin? En enää. Vuodenvaihteessa, 4 vuotta olin siellä puheenjohtajana ja 8 vuotta hallituksessa. Joo, sateenkaariperheestä me puhutaan tässä kyllä hetken päästä tarkemmin lisää. Mainiota. Hyvä, kiitos. Mika, mitä Pride merkitsee sulle? No kyllä se on tasa-arvoisuuden juhla, että kaikilla on oikeus olla onnellisia ja rakastaa sellaisen, kun itse kokee hyväksi. Ja se on mielestäni tosi tärkeä asia. Nisse, jos sulle Pride merkitsee? Joo, no tämän lisäksi niin sanoisin, että se on ehkä mun mielestä se on semmoinen todella tärkeä niin kuin esillepanon juhla, että näytetään, että on tosiaankin niin kuin diversiteettiä ja muuta niin kuin olemassa tässä maailmassa kuin pelkästään niin kuin se, mitä ehkä valtamedioissa näkyy kaikista eniten. Toisaalta tilanne on muuttumassa pikkuhiljaa, mutta sen esillepanolla tarkoitan lähinnä sitä, että kun on hirveästi ihmisiä, joilla ei ole sellaista yhteisöä heidän ympärillään, joka niin kuin olisi suvaitsevainen tai jotenkin tukisi tällaista, niin kuin, että henkilö voisi kokea olevansa sellainen kuin hän oikeasti on, niin sitten tämä Pride on niin kuin mun mielestä siitä niin kuin tärkeä ja esimerkillinen tapa niin kuin tuoda esille, että hei, että sä et ole yksin, on paljon ihmisiä, jotka on kuin sinä, ja että Prideissa, kun se on niin kuin, kootaan hienosti niin kuin kaikki normista poikkeavat ryhmät niin kuin saman katon alle tavallaan, niin kuin, tai tämän saman niin kuin, lipun alle, niin se on mielestä, no, se on hieno asia, ja sitä se merkitsee mulle. Puhuit kyllä hyvin siinä sanoiksi. Kiitos. Ja Sini, mitä Pride merkitsee sinulle? Se merkitsee mulle ilon ja yhdessäolon juhlaa ja niin kuin oikeastaan Nisse tuossa sanoi, niin toisaalta se on myös paljon sitä, että silloin nostetaan myös tietyllä tapaa niitä epäkohtiakin esiin, mutta samalla saadaan voimaa siitä yhteisöstä. Sä oot sivistysjohtaja, pakko kysyä heti sivistysjohtajalta, että miten Pride liittyy sivistykseen? No Pride liittyy kaikella tavoin sivistykseen. Mun mielestä se on ensinnäkin semmoista tietynlaista sydämen sivistystä ja sitä, että otetaan kaikki ihmiset sellaisena vastaan kuin he on. Ja niin mun, tietysti omassa työssä se liittyy paljon myös niihin palveluihin, joita meidän kunnassa järjestetään. Kaupungissa. Kyllä. Hieno.
Ja Veera, mitä Pride merkitsee sun? Mä en osaa puhua näin hienosti, mutta mulle se on semmoinen salatklubi, mihin mä todella julkisesti haluan ja olen ylpeä, että kuulun. Jotenkin mä rakastan sitä, että on sateenkaarisukkia ja avaimenperiä ja korviksia, mitä voi bongailla ja nähdä se, että ei vitsi toi tyyppi hyväksyy mut tällaisena kuin mä oon, niin mun ei tarvii pelätä siitä, mikä mä oon, vaan sen takia, että mä nyt on sattunut rakastua samaan sukupuoleen. Se on Pride on vähän niin kuin kaikki, mutta samalla semmoinen ihana oma pieni klubinsa. Prideen liittyy tämmöinen vähän niin kuin tietynlainen ylpeys omasta itsestään. Kyllä. Joo, Kaikilla on siihen oikeus olla ylpeitä itsestään. kyllä. Joo, totta. Tässä tuli mainittua tämmöinen termi kuin normista poikkeava. Sanoinko missä se on vai? Saattaa olla Joo. siinä joku muu, jos Joo. on mulla on tässä. Mitä tämä tarkoittaa? Kuka on normista poikkeava? Tämä voisi olla ehkä onnekkaampi kysymys. Niin. Mä en usko siihen, että on mitään normia, vaan mä en usko, että kukaan on poikkeava, vaan tässä jonkinlaista terminologista, että mä lähtisin kuvaamaan sitä monimuotoisuutta ihan sillä tavalla. Joo. Se oli ehkä just ehkä se normista poikkeuskysymys sanottu, mä osaan sanoa sitä paremmin. Niin se liittyy siihen, että kun on yhteisössä ihmisiä, jotka kokee, että ne ei voi ilmaista itseään sellaisena kuin ne on. Eli puhutaan tässä kontekstissa queer-ihmisistä, niin, niin se on niinku, he voivat kokea itsensä olevan niinku normista poikkeavia, jos se olisi konteksti, missä siinä keskustellaan. Nyt muista kuka on sanonut, että on parasta olla oma itsensä, koska kaikki muut ihmiset on varattu jo. Joo. Ettei vaan se joku elokuvaohjaaja. En muista, tai joku kirjailija. En muista, mutta tästä niin kun aasinsiltaa pitkin mennään sitten tämmöiseen yksilöllisyyteen ja sitten toisaalta sitten yhteisöllisyyteen. Minkälaisena yhteisönä te koette Prideen? Mikä merkitys tällä on sitten noin yhteisöllisyyden kannalta? Vaikka sateenkaariperheiden näkökulmasta. Kyllähän se niinku näkyvyys. Mä puhuin tuossa vaalikaudella paljon siitä, että erityisesti niin kuin kunnissa ja siinä kuntayhteisössä, niin jos et sä näe itseäsi siellä julkisesti missään kunnan viestinnässä tai ihan vaikka siellä vaan kaduilla, että jos et sä näe itseäsi millään tavoin tai pysty samaistumaan kenenkään siellä kunnassa julkisesti esillä oleviin ihmisiin, niin silloinhan se jää ulos siitä yhteisöstä. Ja sitten myös siitä, että tavallaan ihmiset, joilla on valtaa käytettävänä, niin käyttäisivät sitä valtaa niin, että ottaisivat kaikki huomioon ja mukaan siihen vaikka nyt siihen kuntayhteisöön tai mihin tahansa yhteisöön, että ollaan välillä vähän ulos sulkevia siinä mielessä. Niin kyllä mä sanon, että se representaatio ja se itsensä näkeminen jollain tavoin siinä yhteisössä. Ja mulla on myös sateenkaariperhe ja mä luulen, että mun lapsille erityisen arvokasta tässä nimenomaan Pride-kuukaudessa on se, että he näkee itsensä ja perheensä todella julkisesti monessa paikassa. Ja se on heille myös semmoinen jotenkin iloisen yhteenkuuluvuuden ilmentymä, että he pystyy kokemaan, että hei, että me ollaan ihan yhtä lailla osa tätä yhteiskuntaa. Tietenkin mä asun pääkaupunkiseudulla, että siellä näkyvyyttä on eri tavoin varmasti kuin ihan missä tahansa sen ulkopuolella. Haluatko vielä jatkaa sateenkaariperheen näkökulmasta tätä ajatusta? No siis me ollaan Karkkilan, meidän terveydenhoitaja on ollut neuvolassa siis 30 vuotta ja me ollaan hänen toinen sateenkaariperheensä. Eli se Karkkila-aspekti tässä on tietenkin, että meillä on vähän hiljaisempaa täällä meidän perheet edustamassa. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että on itse siis tavannut puolisoni, ollaan asuttu Helsingissä ja näin, ja silloinhan se oli just niin kuin, tiedätkö, Lähi-Alepassa oli sateenkaarilippu. Niin täällä saadaan hakea, sanotaanko näin, että
että kyllä tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että meidän lapset ei jäisi Karkkilaan kouluun, koska ei ole ketään vertaista. Se on niin kuin pelottavaa, mutta se on fakta. Mitä sivistysjohtaja sanoo kaupungin palveluiden kannalta? Miten sateenkaaret näkyisivät paremmin, voisivat näkyä paremmin täällä kaupungin palveluissa? Niin, itse asiassa me jäin just miettimään niin kuin näkökulmaa esimerkiksi niin kuin koulun kannalta, että mikä siinä tavallaan, mikä siinä juuri on se juttu, miksi, jos ei ole muita, niin eikö se ole vähän niin kuin meidän tehtävä turvata se lapsen koulupolku niin kuin niiltä osin, että jokaisen niin kuin perheen on ja heidän lastensa on turvallista niin kuin olla. Ja voi olla, että se johtuu vain niin kuin omista kokemuksista ja ajatuksista se, että niin kuin ton ajatuksen ei pitäisi olla ylipäänsä sellainen ajatus, mitä kukaan joutuisi miettimään. Ja jos tällaisia ajatuksia on, niin sittenhän meidän pitää vaan kaupunkina tehdä paljon enemmän töitä sen eteen, että tuollaista ajatusta ei joutuisi siinä miettimään meidän palveluiden yhteydessä. Mutta tämä on vähän sama niin kaikissa pikkupaikkakunnissa, kun on se 1–10 sateenkaariperhettä ja sitten on vaikka 7 alakoulua, niin miten sä saat ne kaikki sinne samaan paikkaan? Ja tämä on varmasti jokaisen sateenkaariperheen, joka asuu pikkupaikkakunnalla, niin on käynyt mielessä ja on niin kuin määrittänyt isojakin päätöksiä niin kuin siinä, että just asutaanko täällä ja uskalletaanko antaa tavallaan lapset sinne NS-koulun armoille tai sillä lailla, että ei voi olla itse siinä koko ajan suojelemassa. Se ajatus on tavallaan, että sieltä ehkä muilta lapsilta tulee sellaista niin kuin syrjintää. Kyllä se on siis, niin no, lapset kaikessa ihanuudessaan osaa olla aika karskeja toisille lapsille, kauniisti sanottuna. Ja jos nyt tässä tullaan siihen normiajatukseen, että Karkkilassa normihan on se, että on äiti, isä ja 1,5 lasta, niin sehän on Karkkilan normi tällä hetkellä. Me ei kuuluta siihen normiin, vaikka me ollaan meidän omassa ihanassa kuplassa, me ollaan täydellinen ja täydellisen normaali perhe, niin kun me mennään S-Markettiin, niin ei me välttämättä pidetä kädestä kiinni mun vaimon kanssa, vaikka me ollaan oltu ikuisuus yhdessä. Niin sitten se, että jos minä ja minun vaimo ajatellaan näin, niin miten vaikka 5-vuotias pystyy suhtautumaan tai 10-vuotias tai 15-vuotias. Siinä on tosi paljon ajatuksia, mitä joutuu käymään sateenkaariperheenä läpi. Joo, on mainitsit sen, että tämä Pride-kuukausi on näkyväksi tuo paikka myös, että välttämättä pienpaikkakunnilla ei sitten sitä sateenkaarivuutta näy sitten julkisesti kauhean paljon. Ja sitten, koska tässä nyt ollaan jokainen yksilöitä ja tietynlaista yhteisöä me kaikki haetaan, jokainen omalla tahollamme. Niin pienellä paikkakunnalla sitten, jos ei sitä ympärillä ole sitä sateenkaarikuplaa tai sitten mikä kupla se ikinä onkaan, niin kulttuurihan on yksi tapa sitten kurkistaa ja löytää se oma yhteisönsä. Ja leffat voisi olla varmaan yksi tapa sitten nähdä se tai olla se ikkuna. Mä muistan, kun meillä oli aikaisemmin semmoinen kuin Moment in the Reeds-leffa. Siinä mä olin semmoinen mulkku isä, joka ei ymmärtänyt poikaa, mutta sitten me oltiin Raumalla elokuvafestareilla ja sitten se oli hyvin myöhäillolla näytös. En enää edes muista, oliko poika vai tyttö, mutta semmoinen 16-vuotias nuori oli siinä ja hänen vanhemmat oli tuonut se asunut Raumalla vai jossain vähän laidemmalla maaseudulla ja oli tuonut hänet kattoon ja hän itki vuolaasti sen näytöksen jälkeen, että itsekin liikuttaa musta niin kuin, hän on nähnyt, että on niin kuin samanlaisia ihmisiä kuin hän. Se on ihan normaalia ja se on jotenkin tosi koskettavaa. Et sillä voi olla iso vaikutus ihmiselle. Mulla itse asiassa tuli mieleen, mulla on tähän liittyen hyvin erilainen tarina, koska samaan aikaan kun Mika oli elokuvassa Moment in the Reeds, niin mä tein
Mikko Kauppila ja Valtteri Lehtisen kanssa Pihalla-nimisen elokuvan, joka myös sattuu tapahtumaan suomalaisessa mökkimaisemassa muut jotenkin samaan aikaan liikkeellä, mutta meidän leffa on semmoinen, siinä otettiin kulmaksi, että me ei problematisoida niin päähenkilöiden seksuaalisuutta. Me tehdään elokuva, joka on käytännössä niin boy meets girl tarina, mutta tehty boy meets boy, ja siitä on kohta 10 vuotta, kun se on tehty, mutta se oli todella eksoottinen, niin silloin se tehtiin just tämän takia, että siinä niin otettiin täysin niin normi niin päähenkilö kuin olla ja voi, ja näytetään, että minkälaista hänen niin arki on niin homoseksuaalina helsinkiläisenä kundina. Ja se leffa tehtiin, ja mä kuulin myöhemmin hyvältä ystävältä, niin en kerro kuka. Se kertoi sen, että se otti, hänellä on siis sellaisia hyvin erittäin ahdasmielisiä niin kavereita, jotka heittäisi ihan karmeita niin anti-homoläppää. Ja se järjesti sellaisen ansan, että se otti meidän leffan DVD ja se, että me pidetään leffan, jotta tuu kattoon. Ja se näytti sen meidän leffan ja tälle henkilölle ja sitten oli no mitä tykkäsit, se mielestä se oli ihan hyvä leffa. Et se on niinku, se on jotenkin niinku, se tuli vaan tästä mieleen, että mikä esimerkki tää on, että kun sä paketoit sen niinku, sen viesti ja sen kulttuurin niinku elokuvan muotoon, niin se on joillekin ihmisen paljon helpompi ottaa vastaan ja myöntäillä ja tajua, että hetkinen, että tässä on niinku tää sairas määrä ennakkoluuloja, mitä mulle on rakennettu koko mun elämän ajan, niin ne perustuu johonkin fiktioon, mitä ei ole olemassa niinku lainkaan. Et ne ihmiset ja ne jotkut ihme uhkakuvat, mitä sulla on, niin ne vaan niinku, ne hajoaa aika nopeasti, kun pääsee niinku oikeaan kontekstiin käsittelemään niitä. Mekin ollaan molemmat kasvettu Vantaalla hyvin homofobisessa yhteisössä lähiössä, niinku, en tiedä mikä sen on sitten sanonut, että meillä on kuitenkin kasvanut avarampi maailma. Mä uskon, että elokuvat on ollut siinä merkittävässä roolissa. On, siis ehdottomasti. Ja toki niin kuin, siinä kun on itse kasvanut ja sitten niin kuin lähipiirissä alkaa olemaan ihmisiä, jotka tulee ulos kaapista ja niin kuin, kyllähän se nyt herättää. Ja takulla kukaan niistä, jos tullut kaapista, ellei olisi alkanut syntyä tällaista liikettä tähän maailmaan, että hei, se on ihan fine. Että tässä kenellekään käy mitenkään, jos sä haluat olla pojan kanssa tytön sijaan. Joo, tässä nykyaikaisessa maailmassa Pride on 50 vuotta olemassa ja kuinka monta vuosikymmentä on tehty leffoja, missä on sitten pääparikaan rakastavaisena on samaa sukupuolta. En tiedä. Pitkään tehty. Tämä niin sanottu nykyaika tuntuu välillä vähän hassulta sitten, että kuinka nykyaikaisena oikein ollaan tässä. Muutos on vähän hitaampaa, musta tuo voisi kyllä. Mä voin kommentoida nopeasti vielä VR:n esimerkkiin, koska meillä on täällä sivistysjohtaja myös. Että tavallaan mä tein tuossa vaalikaudella myös semmoisen esseen, mä olen taloustieteilijä ammatiltani, niin missä mä tutkin sitä, että miten yhdenvertaisuuden sivuuttaminen itse asiassa on heikentävä tekijä kuntataloudelle. Koska se yhdenvertaisuuden edistäminen on kuitenkin lakisääteinen tehtävä kunnissa, niin just nimenomaan tämä, mitä Veera kuvasi, että sitten tulee sitä sellaista muuttoliikettä nimenomaan pääkaupunkiseudulle sateenkaariperheistä tai vähemmistöön kuuluvista ihmisistä sen takia, että he kokevat sen muun maan niin sellaiseksi sulkeutuneeksi. Niin, että se on itse asiassa heikentävä tekijä kuntataloudelle. Se voi viedä viestiä eteenpäin, että nyt kuntatalous kuntoon. Tässä on Excel. Mutta onhan se tavallaan, että sit monet kunnat menettää ihan niin kuin arvokasta veronmaksajaväestöä, jos halutaan näin puhua, että se on niin kuin ihan oikeasti iso tekijä, mitä se kuvasi. Joo, just näin. Ja niin kuin siinä missä Karkkilalla ei ole tietysti niin kuin varaa menettää ketään, niin mun mielestä on vielä vähemmän varaa menettää niitä tällaisin perustein. Ja kuntien vetovoima on sellainen kiinnostava juttu, että mitä se kuntien vetovoima on? Mun nähdäkseni mä väitän nyt, että kuntien vetovoima on sitä, että siellä kunnassa on elämän sisältöä. Siellä on hyvä elää. Kaikkien. Olkoon se sitten sateenkaariväristä tai minkä väristä tahansa. Et siellä on hyvä elää. Miten saataisiin Prideista sellainen vetovoimatekijä? Esimerkiksi nyt vaikka Karkkilaa. Miten sä oot siinä?
No varmaan itse asiassa tietysti mä oon aloittanut tehtävässä tai virassani viime elokuussa. Mä itse asiassa aika mielenkiinnolla niin odotin, että mitä tää Karkkilassa on, koska täytyy sanoa, että en mäkään ole kauheasti niin nähnyt oikeastaan sitä sellaista niin sateenkaarevuutta täällä. Ja sitten mä oon paljon miettinyt sitä, että tarkoittaako se sitä, että täällä niin on kaikki niin hyvin, ettei tarvii siis tiedätkö, että se on niin normaalia, että ei se sinänsä näy. Vai onko se siellä piilossa pinnan alla vai mikä se juttu on. Ja tosi mielenkiinnolla mietin, että mikä tämä Karkkila Pride on. Koska tämä on yleistynyt tosi monissa kaupungeissa ja kunnissa nyt kesäkuussa, että nousee joku tapahtuma. Ja mä pitkään itse asiassa mietin, että kuka tän edes järjestää, kunnes kävi Eilin kautta ilmi, että okei, että no niin kuin palaneen kerrassaan avautuu, mutta onhan tää aika pientä siis sillä tavalla massallisesti, että meidän pitäisi saada tähän paljon enemmän tavallaan väkeä tämän aiheen ympärille. Koska on niin paljon hyviä tapahtumia. Niin, kyllä. Ja kiitos heille siitä. Mutta ehkä pitäisi kuntaa saada esimerkiksi jo ihan lähtökohtaisesti enemmän mukaan näihin asioihin. Ettei se jää vaan. Heti kehon kyllä Karkkilan kaupunki, että Karkkilan kaupunkihan tekee yhteistyötä Karkkilan Pridein kanssa. Kyllä. Taas. Eikö viime vuonna yhteistyötä? Oli vähän, joo. Että vaikka se yhteistyö, no euromääräisesti, kun aina pitää laskea näitä kaikkia asioita, niin se euromäärä ei ole kauhean iso, mutta onpa kuitenkin olemassa. Se on kuitenkin alkaa. Enemmän porukkaa pitäisi saada tavallaan mukaan siihen. Mä voin tehdä tämmöisen tunnustuksen, että mä oon siis 5. vuosi, kun me asutaan Karkkilassa ja tää on nyt ensimmäinen Pride, mihin mä osallistun, koska mua on vaan jännittänyt. Joten kyllä selvästi eteenpäin mennään. Suunta on ihan oikein. No mites me saataisiin tätä suuntaa vauhditettua ylipäätään? Että saataisiin Prideista se uusi normaali tai normaalimpi osa tätä rökiä. Mitä tässä tehdään? Kyllä mä oon sitä mieltä, että päättäjistä se lähtee. Tavallaan se mitä on tässäkin sanonut, että kun tulee ihan mitä tahansa jotenkin argumentteja, että näin se on turhaa ja kaikkea mitä lie, niin sitten mä aina sanon, että kun se on lakisääteinen tehtävä ja vähemmistöjen huomioiminen on kuntapäättäjien lakisääteinen tehtävä ja julkisten palvelujen lakisääteinen tehtävä, niin sillä tavallaan saa ehkä juntattua sen niin kuin ensiaskeleen sinne. Ja sitten kun joku siellä hiffaa, että ahaa, okei, tää on oikeasti lakisääteinen tehtävä, niin sitten se jotenkin aina lähtee se pyörä siellä pyörimään. Mutta se pitää jotenkin niinku ensin vaan, jonkun pitää ymmärtää se, että ei voida sivuuttaa. Ja sitten kun se, mun kokemuksen mukaan, kun se lähtee sieltä niinku päättäjätasolta, niin sitten se valuu aika nopeasti kyllä sieltä tosi tehokkaasti alaspäin. Että sitten kun joku sen ymmärtää. Tästä muussa. Mulla ei ole mitään konkreettisia toimia sinänsä ehdottaa muuta kuin siis valistuksestaan se lähtee ja siitä, että niinku, ehkä siis mulla on oma poika on nyt siis päiväkodissa, hän täyttää kohta 5. Ja siellä on jostain Helsingissä, niin siellä on muutama, koska on periaatteessa 3 sateenkaariperhettä niinku, ihan siinä hänen ryhmässä. Onko niitä 3 vai 2? No, joka tapauksessa niin se on niinku, tavallaan hänen arjessa täysin normalisoitu. Ja sit se on, no mä en pääse sille ihan läheltä näkemään, että siellä päiväkodissa niin näitä asioita niin käsitellään, että on niin 2 isiä tai 2 äitiä tai tälleen, mutta siis niin sen vuoksi mä oon hyvin vahvasti sen mieltä, että jos sen asian paketoi niin, että sen voi esittää niin pienelle lapselle hyvin, niin sit se toimii niin valistavana välineenä kaikille. Niin että se on tarpeeksi yksinkertaisesti ja niin hienovarasti paketoitu se tieto ja se valistus siinä. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että me vaaditaan niin enemmän valistusta. Et se, että niin kuvittelee, että me ollaan kaikki tarpeeksi niin fiksuja ja niin avoimia tälle jutulle ja jotenkin tehdään aktiivinen päätös olla niin ahdasmielisiä, niin se ei ole mun mielestä niin totta. Toki se on totta monissa tapauksissa, mutta se
me ollaan vielä aika kaukana siitä, että kaikki tiedetään, miten niin hommat oikeasti on ja miten tavallaan miten ei-eksoottista tällainen queer-elämä oikeasti on. Et siitä on kaiken maailman niin näkemyksiä ja ajatuksia ihmisillä, että miten niin crazyä se elämä voi olla. Et ei se niin ole. Se ei ole ollenkaan niin räiskyvää kuin mitä niin jossain mediassa näkyy. Ja tässä on myös osa syy, siis, minkä takia mun mielestä niin queer-skenen jotenkin normalisoiminen eri medioissa on myös todella tärkeää, koska se myös siitä on annettu hyvin pitkään semmoinen, se olisi hyvä, jos Tommo olisi voinut olla täällä, koska silloin me lähdettiin tekemään Pihalla elokuvan, hänellä oli todella tärkeä pointti se. Me tehdään queer-leffa, se päähenkilö ei ole jotenkin niinku ekstra räiskyvä persoona, se ei saa olla huumeiden käyttäjä, ei mitään tällaisia niinku, tiedätkö, jotenkin, mitkä niinku automaattisesti tekee tästä jotenkin ekstra seksikästä, vaan nimenomaan halutaan joku tyyppi, joka olisi niinku mahdollisimman lean henkilö. Joo, se on niinku mun. Mutta jos päähenkilö olisi hetero, niin tämähän olisi pelkkää plussaa sitten. Mitä? Mutta jos päähenkilö olisi hetero täysin, niin eikö nämä olisi tämmöiset piirteet olisi plussaa hänelle? Siis että on jotain särmää sitten olemassa. Niin, no totta kai. Mutta miksi tämä on näin päin? Miksi? No sanotaan siis on myös, no niin. Elokuvissa, jos nyt puhutaan niistä täytyy aina olla joku, hyvin monen tuottajan mielestä täytyy olla joku shokkiarvo. Mä tykkään tehdä leffoja, tai ainakin haluan tehdä sellaisia medioita, missä niinku päästäisiin vähän pois siitä, että on niinku aina joku niinku valtava, järkyttävä sankaritarina. Yritetään päästä jotenkin lähemmäs sitä niinku arki-ihmisen kokemusta, ei sen action-staran kokemusta. Tai luoda sellaista niinku sankarikuvaa joka kerta, mikä on mun mielestä tosi hyvä, mitä pitää olla, mutta mun mielestä on iso spektrumi niinku mediaa, mitä ei olla vielä tuotettu, missä käsitellään niinku sitä ihan oikeaa arkista elämää. Ja tää liittyy siihen just valistusasiaan, mitä mä sanoin, että sitä mun mielestä puuttuu. Ja mä koen ainakin mun omasta lähipiiristä, että sitä ei ihan, musta tuntuu, että ihmiset ei ota sitä ihan vakavasti. Ne kuvittelee, että meillä on jo tarpeeksi tietoa ja on tarpeeksi materiaalia kaikille ihmisille, että ne pystyy hyväksymään tämän niin kuin sateenkaari-asian, että tämä on olemassa oleva juttu ja sun täytyy niin kuin olla vastaanottavainen. Se ei vaan ole niin mun mielestä totta. Ja mun mielestä niin kuin pitää tukea kaikkia, että kaikki ei riitä, että hyväksyy, pitää olla myöskin tukemassa niitä, jotka on niin kuin sellaisessa asemassa, että ne ei ole siinä valtavirrassa, niin valtavirran pitää tukea. Se on niin kuin, kuuluu ihmisyyteen, että toisia, jotka ei ole siinä samassa asemassa, niin pitää tukea ja seisoa siinä rinnalla. Se on niin kuin, se pitäisi saada itsestään selväksi. Tässä puhuu 2 ex-ahdasmielistä vantaalaista. Niin, pitäisi Veera ja Siini tästä kommentoida. Mä en muista, mikä tämä alkuperäinen kysymys. En mä tiedä. Tästä mä kuulin äsken. Oliko se nyt, miten Pridea saisi niinku enemmän levitettyä? Ai niin, jotain tällaista sanoa. Ja tässä oli siis joku kysymys. Eikö tämä ole vaan keskustelu? Ei tämä niin paljon. Ei tarvitse odottaa kysymystä, että saa kommentoida. Mä en osaa vastata tähän kysymykseen, mutta siis tästä just, että kun yleensä kaikki leffat, missä on just homo- tai lesbo-päänäyttelijä, niin ne on aina, lähtökohtaisesti aina, naiset on lyhyttukkaisia, semmosia hyvin maskuliinisia nämä päänäyttelijät. Miehillä on aina laitettu enemmän meikkiä kuin nyt mulla tällä hetkellä ja on vaaleanpunaista glitteriä. Mä näen ton tosi hyvin niin ton näkökulman ja täytyy sanoa, että itse sateenkaarevana ihmisenä arvostan ihan hirveästi tuommoista ajatusta, että normalisoidaan meidät. Koska siis mä oon ainakin tylsempi ihminen. Siis mulla on valkoinen aita ja farmariauto ja pari koiraa. Ei, mulla ei ole mitään sen jännittävämpää. Mä käyn keramiikkakurssilla. Siinä on mun elämän jännittävin asia. Kun se ei ole sellaista glitteriä ja serpenttiiniä se mun elämä, vaan että me ollaan ihan normaaleja tyyppejä. Niin tää on niinku musta ihan äärettömän hieno näkökulma ja arvostan ja kiitos kaikkien meidän puolesta, että ajattelet noin ja teet tollaista työtä. Kiitos. Joo.
Ei muuta, kiitos. Se syntyy varmaan siitä stereotypiasta, että se arki on yhtä kuin Helsinki Pride-kulkueen. Se on jatkuvaa festaria koko ajan. Festivaalit ja glitterit ja tosta täytyy niinku, voin kyllä yhtyä tohon, koska tietysti näin tällaisena päivänä voin vain todeta, että tällainen aika tylsä sateenkaariväestöön kuuluva sivistysjohtaja niin on myöskin aika niin kuin sanotaan, että hyvää leffamateriaalia ihan sen niin kuin elämän tylsyyden kannalta. Eikä todellakaan ole, niin kuin, voisiko olla tylsempää kuin joku viranhaltija, joka on niin kuin tuolla Karkkilan officessa päivät pitkät. Että, niin, niitä exceleitä, että ihan siis kuulun kyllä myös itse tähän vähemmistöön siinä samalla, missä olen niin kuin, sitten tässä virkkamallissa. Joo, mäkin aina sanon, että kyllä se niin hiekkalaatikon ja makaronilaatikon täyttämä elämä niin tuntuu tosi mediaseksikkäältä, että siellä kurahousuja puetaan ja ketsuppia haetaan, ettei se niin ole sen ihmeellisempää. Mutta ehkä sulla oli tosi hyvä pointti siinä, että tavallaan se tietämättömyys on myös sellainen ja jotenkin semmoinen epävarmuus, niin se on se, mitä käytetään hyväksi myös sieltä vihapuolelta, että puhutaan semmoisesta movable middle väestöstä, jotka niinku tukee vähemmistöjä, mutta ei tavallaan ehkä niinku just tiedä tarpeeksi, niin sit on helppo sit valjastaa sitä tietämättömyyttä sinne vihan puolelle. On äärimmäisen helppo. Se on todella helppoa. Se on rikasta maaperää. Iskee mitä tahansa ajatuksia ihmisten päähän ja sitten niinku shiftaa ne suuntaan tai toiseen, koska sekin on jännällä tavalla just se, niinku, se vihajengi, niin sehän on tietynlaista perversillä tavalla myös yhteenkuuluvuutta. Et siinä jengiydytään yhdessä ja meillä on joku yhteinen päämäärä tässä, jos niin muuten sattuu olla ihan täysin kadoksissa, että mitä sattuu uumassa sun elämällä. Niin siinä on tosi helppo niin tapa ankkuroida itseänsä johonkin niin vaatteeseen, missä ei niin ole mitään järkeä, mutta hei, siellä on kaikki, siellä on muutama mun frendiä, naapureita ja muita messissä, ja miksen mä olis kanssa. Mä tartun tähän tavalliseen arkeen. Mä oon siis tämmönen moniammatillinen tyyppi, että mun yksi ammatti on ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti ja siellä sitten ajoittain asiakkaiden kanssa puhutaan myös arjesta, että minkälaista se arki on. Ja tää tavallinen arki, mehän usein ajatellaan, että arki on harmaata. Mutta jos me katsotaan kalenteria, niin kalenterissa on se on suurin osa päivistä on tavallisia arkipäiviä. Niitä juhlapäiviä ja juttuspäiviä, niin silloin ne on siellä vähemmistössä. Ja mä oon yrittänyt tässä nyt erilaisissa yhteyksissä ruveta puhumaan siitä, että tämä harmaa arki pitäisi nähdä arvokkaana, helmen harmaana arkena. Helmihän on arvokas, niin arki olisi arvokasta myös sitten, niin kuin ihan kaikkien ihmisten arki. Et keramiikkakurssi, se on hieno taito, en minä osaa mitään keramiikkaa, sä osaat. Kuulostaa kyllä enemmän juhlalta kuin Joo, että minkälaisia juhlapoolimaljoja sä teet siellä sitten. En tiedä. Tai jotain hienoja viinilaseja keramiikasta. En mä tiedä, mitä kaikkea sä oot tehdä. Mutta arki, niin tämä nyt liittyy tää sun sivujuonne nyt sitten siihen, että kun tässä oli aikaisemmin puhetta, miten tästä Prideissa saataisiin niin enemmän semmoista valtavittaa niin sujautettua tänne ihmisten arkeen niin kaikkeen elämään. Ja tämä äskeinen epäselvä kysymyskään liittyy siihen, että voisi edistää tätä ja siihen saatiin hienoja vastauksia tähän kyllä. Mä oon kyllä vähän sitä mieltä, että ei se niinku väkisin tekemällä se tuo se vastareaktion, että se, niinku, se pitää tulla sen arjen kautta sulauttaa sinne ajatuksiin. Että... Tästä on ihan sellaisia hyviä esimerkkejä esimerkiksi se, että on paljon lastenkirjallisuutta vaikka. Joo, just semmoinen on hyvä tapa. Että niitä voidaan sit vaikka päiväkodissa lukea tai muuta. Tai ihan se, että jos nyt kunnalla vaikka on joku
sivusto tai viestintäkanava, niin sitten tehdään tavallaan sitä kuvastosta semmoista, että siellä näkyy monenlaisia ihmisiä yhdisteltyinä monenlaisiin joukkoihin, niin sekin esimerkiksi Helsingin puolella on sellaisissa neuvoloissa on sellaisia tarroja, missä on erilaisia perheitä ja siellä on kyllä niin kuin perheiden monimuotoisuus otettu huomioon, niin se on kiva, että se näkyy. Sillä tavalla näkyy, että se on niin kuin ehkä vähän silleen piilotettuna sinne, mutta silti me, jotka kuulumme johonkin vähemmistöön, niin huomaamme, että hei ihanaa, että täällä on seinällä kuva tällainen, tai okei, että tänään on luettu päiväkodissa sitä Vilinaa, jolla on 2 äitiä. Et sillä tavalla tulee just nimenomaan siihen arkeen. Kyllä, mun mielestä se ei niin kuin tapahdu näin, vaan just sille lapsista pikkuhiljaa kasvatetaan ja menee eteenpäin. Sitten jossain vaiheessa lapsi ihmettelee, että miksi siinä on naispari ja muut ihmettelee, miten niin, mitä ihmeellistä siinä on. Että se on niin päin, että maailma muuttuu pikkuhiljaa ja paremmaksi toivottavasti. Että semmoinen pakottaminen tuo se vastareaktio monille varmaan. Veikkaan, että nämä kaikki, mitä nyt näkyy tämmöistä ääriliikettä Yhdysvalloissa ja muuta, niin se on semmoista vastaliikettä, että on niin toisten mielestä menty liian nopeasti johonkin muutokseen ja se pelottaa sitten toisia. No itse asiassa se liittyy kapitalismiin. Niin, mutta se on mutta siinä sivussa olevia haaroja. Saan kiinni tuosta, mitä sä sanot, mutta tavallaan ehkä vielä vähän nyt haastan sun ajatusta, vaan pusken sitä vähän, että jos kukaan ei lähde tekemään sitä tietoista muutosta, niin sit ei mä oon ihan samalla linjalla, pitää tehdä muutos, en mä ole yhtään vastaan ja pitää tehdä. Silloin pitää olla se ensipusku, pitää olla semmoinen aika määrätietoinen, että nyt me lähdemme rakentamaan tässä tätä kuvastoa. Kyllä, mutta ja se on ihan oikea, pitääkin tehdä näin, mutta tarkoitan, että silti on ihmisiä, jotka on niin konservatiivisia, että ne ei pysty ottamaan vastaan, niiltä tulee vastareaktio, että sekin pitää ottaa huomioon, että kaikki ihmiset ei ole samanlaisia ja ei ota vastaan sitä samanlaista. Vastareaktio on ihan ok. Joo, se on ihan ok. Totta. Mä otan mielelläni kaiken vastareaktion, jotta mun lasteni ei tarvitse ottaa sitä vastaan. Sehän on jännä just tästä, olen pohtinut tätä vastareaktioita. Monellehan se on käsittääkseen, jos mietitään vaikka Karkkilaa jotenkin, että täällä nyt syntyisi joku äärioikeistoliike, joka on täysin anti-queer, niin se todennäköisesti johtuisi siitä, että ne kokee, että sitä paikalliskulttuuria muutetaan jotenkin. Et nyt mun kotiympäristöä lähdetään muuttaa väkisin johonkin suuntaan. Ja se mikä tässä on absurdi on kuitenkin se, että kun nyt mä en tiedä mitkä on viimeisimmät tutkimukset. Mun päässä on pyörinyt lukema, että 10-20% ihmisiä kuuluu jollain tavalla spektrumiin. Niin sehän fakta on, että kukaan ei ole muuttamassa sitä sun lähiympäristöä mihinkään. Se vähintään joka 10. henkilö kuuluu tähän sakkiin jollain tavalla. Ehkä jopa joka 5. Et se on vaan siinä on jotenkin tää silta vielä rakennettavana, että miten me päästään siihen pisteeseen, että ihmiset sisäistää sen hetkonen, että joo, se on tosiaankin tässä on Jari ja Esa ja tiedätkö, nämä mun lähellä olevat henkilöt, niin joku heistä on todennäköisesti queer ja se on osa tätä meidän paikalliskulttuuria ja se on ihan fine, että ne on näin tällaisia henkilöitä, että joo. No mun pointti oli lähinnä se, että just se vastareaktio yleensä johtuu siitä, että ihminen kokee, että sen omaa paikalliskulttuuria lähdetään muuttaa väkisin. Ne kokee sen tosi uhkaavaksi, koska niiden se oma paletti alkaa mennä rikki. Ja silloin kun mä oon ruvennut miettimään sitä asiaa tuolta kantilta, mulla on paljon helpompi käydä keskusteluita ihmisten kanssa, jotka on ahdasmia. Mä käyn itse asiassa yllättävän paljon keskusteluita ihmisten kanssa, jotka ei halua olla missään tekemissä queer-ihmisten kanssa. Mutta on ihan ok munkaan, koska ne jotenkin siinä on sellainen silta rakennettu, plus mä en ole niin aktiivi kuin muut millään tavalla, en voi myöskään koeta semmoiseksi vaaralliseksi henkilöksi, joka tulee väkisin valistamaan. Mä en sano missään tapauksessa teette sitä, se ei ole millään tavalla mun pointti, mutta... Nyt tästä tuli mieleen Prideista, siinä on helvetin, anteeksi tämä voimasana, mutta siinä on se tosi hyvä, että ne on ihan ok, kun ne on tuolla pinnan alla, vaan ne on helvetin ok, kun on näyttävästi esillä joka paikassa, että se on tärkeää.
se on niinku se mun mielestä Se on tosi hyviä pointteja. Mä sanon vielä nopeasti sen, että tavallaan se, mistä mä lähdin 10 vuotta sitten aktivismiin, kun mä sanon henkilökohtaisia tarinoita, niin oli se, että mä odotin silloin mun esikoista ex-vaimon kanssa ja me käveltiin Jumbon Prismassa käsi kädessä. Mä olin hyvin sillä nähkyvästi raskaana ja mun ohi meni sellainen keski-ikäinen valkoinen mies, joka kääntyi sille hyvin vittu ja sylkäsi mut mahalle. Että ihan jo pelkkä se, että mä olin olemassa perheineni triggeröi jotain niin kuin miestä. Ja se oli se hetki, kun mä olin silleen, että okei, että tällaista maailmaa mä jätän mun lapsilleni. Eli tavallaan se, että mä voin ottaa sen kaiken vastareaktion, koska mun pelkkä olemassaoloni triggeröi jotakin ihmistä niin pahasti. Mutta se, että jos mä pystyn jotain jättämään tähän maailmaan niin, että mun lasteni ei tarvitse enää kokea sitä vastareaktiota, niin silloin jos ei mä kukaan olen muu tee, onnistunut. niin minä teen. Niin, kyllä, just näin. Joo, sen olin sanomassa äsken, että mehän ollaan tässä niin tämmöisen hienon asian äärellä kuin sosiaalinen konstruktionismi. Me luodaan, eli se tarkoittaa sitä, että me luodaan niin kuin kaikki yhdessä todellisuutta kaiken aikaa. Ja siihen nyt kuuluu sitten kaiken näköisiä, kaiken värisiä palikoita sitten tähän arkeen, mikä on meille yhteistä sitten kyllä. Ja tosiaan se arkihan muuttuu, se ei no joillekin se saattaa muuttua tosiaan niin kuin ihan järkyttävälläkin tavalla, että nyt mun kaikki peruskivet ja kalliot järkyy tässä. Kun joku ihminen tulee esiin ja on oma itsensä. Ja tästä tuli mielessä, tuossa alussa puhuit tästä vihapostista. Sitten homofobia sanottiin tässä semmoinenkin termi, että on olemassa tämmöisiä pelkoja, jotkut pelkää pimeitä, jotkut pelkää hämähäkkää, jotkut pelkää jotain muuta. Miten me voitaisiin lievittää tämmöistä pelkoa? Sillä tiedolla. Helposti saatavilla olevalla, jotenkin myös sillä tavalla selkokielisellä tiedolla. Et nyt on tehty paljon selkokielistä materiaalia myös, joka on sitten ehkä niitä termejä sillä tavalla niin kuin kansantajuista. Et se on myös aika oleellista, että jos ne asiat tuntuu siltä, että okei, että mä haluaisin tietää asioista lisää, mutta nämä kaikki sanat kuulostaa oudoilta ja tosi isoilta, niin sitten sekin voi olla se, että kyllä se niinku sitä tuo. Tullaanko tässä sivistykseen sitten taas? Kyllä varmaan tullaan tässä sivistykseen aika pitkälti. Ja siihen, että tietysti ehkä tähän sateenkaarevuuteen liittyy aika paljon sellaista termistöä, mitä on tosi vaikea siis selkosta. Eihän se sellaisenaan kerro sulle mitään, vaan se on ikään kuin sitä ihan samaa tietynlaista, kun me puhutaan jostain vaikka tieteen alasta. Siinä on oma kielensä ja oma termistönsä, jotka tarkoittaa tiettyjä asioita. Niin kyllähän me tässä tullaan vähän siihen samaan asiaan ja kaikki on avattavissa myös toisiin. Mä sanon, että Setalla on siis selkokielinen sanasto sivuillaan nyt, niin että sinne voi ohjata sit. Siellä on myös se tavallaan se kattosanasto, mutta olemme nyt tehneet myös selkokielisen ja viittomakielisen sanaston, niin se pystyy avaamaan termistöä myös. Sä oot Veera jakanut omaa elämänsä aika paljon somessa. Joo. Miten se on otettu vastaan siellä? Kyllä mä sanon, että pääsääntöisesti hyvin. Mennään henkilökohtaisuuksiin, mutta meillä on pitkä lapsettomuushistoria mun vaimon kanssa ja silloin kun mä oon lähtenyt jakamaan meidän tarinaa, niin mä en tiennyt ketään, kuka kärsii lapsettomuudesta, kello on vaimo. Eli ei ollut niinku ketään, kehen nojata, ei ole ketään, keltä saisi vertaistukea. Ja sitten kävi ikävästi, että me saatiin useampi menetys vielä niinku hoitojen ansiosta järjestettyä, mä olin niinku tosi yksin silloin. Mä en niinku keksinyt ketään, keltä mä hakisin semmoista, että säkin oot olemassa tyyppistä. Ja silloin mä oon lähtenyt jakamaan meidän tarinaa ja välillä vähän raadollisen, ehkä turhankin raadollisen rehellisesti oon kertonut meidän elämästä auttanut vaimolle, joka tuolla vilkuilee, mutta se jotenkin 99,8% mut on otettu tosi hienosti vastaan, koska mä oon ihan ok, koska mä jaan tätä tarinaa. Mut sit mä oon myös saanut sellaista niinku, kommenttia, että
sä oot just ihan ok, mutta että mä tiedän tämän toisen, joka ei ole ok. Et se on vähän niinku silleen vähän vanhanaikainen näkökulma, että tämä mun tuttu homo on ihan ok, mutta nuo loput on vähän silleen ikäviä tyyppejä. Niin tää on niinku mun mielestä näkynyt mun omassa somessa tosi paljon, että niinku mut hyväksytään ja mun perhe hyväksytään, mut kaikki muut on silleen jo vähän niinku näin. Niin, mut sit on ollut myös niinku, sanotaanko, että omilla kasvoillaan mä oon saanut ihmisiltä niinku pääsääntöisesti hyvää, mutta jos olen erehtynyt esimerkiksi googlaamaan itseni, niin en ole löytänyt kivoja asioita. Mutta se on onneksi tässä vuosien aikana kääntynyt siihen, että jos nämä anonyymit ihmiset haluaa minusta sanoa pahaa, niin sanokoot. Et se ei ole jotenkin, mä en niinku pysty ottaa sitä kauhean henkilökohtaisesti, jos ei sitä pysty tekemään omilla kasvoillaan. Et mä arvostan huomattavasti enemmän, jos Heikki laittaa mulle viestin, että Vera, mä en arvosta, niin mä pystyn siitä sun kanssa keskustelemaan. Mutta mä en näe mitään, että mulla on energiaa käydä keskustelua jonkun anonyymin ihmisen kanssa siitä, miksi mä en ole ok tai miksi mun perhe ei ole ok. Joo. Tämä on vähän tyhjentäviä nämä vastaukset. Ei vastaus. Tätähän mä kysyin. Kaikki jää vaan. No mikä siinä, onko se sitten se, että sä niin kuin hyvin arkisesti kerrot omasta arkestasi? Luultavasti. Sä oot ihan tavallinen ihminen siellä. Joo, siis mä uskon, että se on just nimenomaan, koska mun elämässä ei tapahdu mitään jännittävää. Mä kitken mun puutarhurin vaimon kanssa meidän puutarhaa ja heitän mun koiralle palloa ja mä pesen tiskit siinä ihan samalla lailla missä muut. No en oo kyllä pesen. Siinä ei oo mitään hienoa siinä mun elämässä. Se on mun täydellistä, aivan ihanaa pientä sateenkaarvaa arkeani. Mutta kun siitä ei ole mitään jännää, niin se jotenkin hirveän hyvä Karkkila sivujuoni tulee tähän. Me oltiin Lidlissä siis palauttamassa pulloja. Mulla oli rikkinäiset housut jalassa ja aivan liian lyhyt teepaita, koska mä olin ollut puutarhatöissä ja lähdin palauttaa pulloja. Ja sitten tämmönen vanhempi naisodotettu henkilö pysäyttää meidät siinä pullonpalautuskoneella, että mä seuraan sua Instagramissa. Et aivan mahtavaa. Ja mä monta päivää mä mietin sitä, että tää naisodotettu ihminen, jota mä itse olisin ollut luultavasti silleen vähän kaarsastanut, koska hän ei luultavasti minua hyväksy, tiedätkö, vähän tämmöisellä ajatuksella. Niin hän tuli sanomaan, että niinku aivan ihanaa, että aivan ihana tyyppi on, että niinku kaikkea hyvää tein. Niin se, että sitä näyttää just sitä, että me vaan ollaan, me eletään, me hengataan ja että se niinku. Tämä on mielestäni ihan hirveän tärkeää. Just se, että saa ihmisen näkemään niin sen, jotenkin sen, että ei näe sitä sen seksuaalisuuden kautta, vaan näkee sen ihmisen siellä, niin se auttaa, että okei, nämä on ihmisiä kanssa ihan samanlaisia. Niin se on tosi hyvä tapa. Ja tekee samanlaisia asioita. Niin, nimenomaan, että se normalisoi sen, että tämä, mistä puhutaan, niin sillä ei ole mitään merkitystä, on ihan sama, onko sillä ruskeat vai siniset silmät, että se on ihan samanlainen ihminen. Se ei ole sen isompi asia kuin silmien väri, ei tehdä siitä numeroa, että siellä se kasvimaita kitkee sen samalla lailla. Ja tilastollisesti Karkkilassa pitäisi olla aika paljon enemmän kuin niinku tämän verran sateenkaariperheitä. Että ehkä se on, että monet mullakin, joka tervehtii. Mistä me tiedetään? Niin, ei, mutta se on. Mutta helposti tulee niitä omiakin ennakkoluuloja, jos on joutunut tavallaan niiden kanssa elämään. Et sit on tosi vaikea lähtökohtaisesti ehkä luottaa siihen, että kaikki hyväksyy. Ja kun ei pitäisi olla kyse mistään niin ei kukaan tarvitse kenenkään hyväksyntää, vaan pitäisi vaan saada olla. Ennakkoluulohan on siinä mielessä hirveän vaikea asia, koska sitä sä et voi käsitellä kuin itses kanssa, niin se on mitä itsensä kanssa keskustella, että mistä johtuu. Ja se on asia, jonka se on koko ajan niin, tekemään kyllä. töitä. Niin, ja itse vielä yllättää monesti yllättäviä tilanteita. Kyllä. Sitä tulee meille kaikille kyllä, koko ajan. Kyllä, kuuluu ihmisyyteen. Mun täytyy vielä tarkentaa, että mun vihapuhe pääasiassa liittyy mun rooliini. Että tavallaan ehkä ne vaatimukset, mitä
tai ne odotukset, mitä ihmisillä on, niin yleensä purkaantuu sit siinä kesäkuussa. Ja aika paljon ehkä myös on sellaista, mikä tuo ihmisille jotenkin mieleen ne omat vääryydet, mitä on kokenut, niin sit se on sit jotenkin helppo tälleen Pride-kuukauden aikana sit ehkä työntää mun harteille. Et sinänsä se ei ehkä, kun se ei mene henkilökohtaisesti ole onneksi. On se raskasta silti, että tulee sellaista. Miksi olette tehneet näin ja miksi ette ole tehneet noin. No, tässä ajassa on tosiaan aika tämmöisiä raskaita piirteitä näkyvissä. En mä nyt lähde luettelemaan, kaikki tietää mistä on kyse, mutta miten te olette kokenut, onko Pride uhattuna tämmöisenä aikana? Vai vahvistaako se Pridea vai mitä tapahtuu? No, ei se mun mielestä ole. Tai tavallaan se viesti, mitä tuolla vaikka hallitustasolla on ja päättäjätasolla ja muuta, niin kauheastihan ne yrittää, mutta se mitä mä just sanoin maanantaina Radio Suomessa oli se, että se on ihan sama mitä ne päättäjät siellä tekee, kun sitten näkee samalla sen täällä niin kuin ihan väestön niin kuin kansantasolla sen, miten paljon tuki on itse asiassa lisääntynyt. Miten paljon enemmän ihmiset niin kuin osoittaa julkista tukea, laittaa niitä korviksia ja lippuja ja muuta. Mikä musta on todella upeaa on se, että tällä hetkellä me Setassa hyväksytään jäsenjärjestöjä joka kokouksessa. Et meillä niin kuin todella paljon tulee sitä jäsenjärjestöjä lisää, ihmiset herää, liittyy yhteen, on silleen, että nyt meidän täytyy niin kuin alkaa työskentelemään asiaa eteen. Että itse asiassa ihan sama, kuinka paljon ne pistää tuolla hallituksessa ja vaikka siellä Jenkeissä niin, puita rattaisiin, niin itse asiassa on kyllä todella vaikuttava muutos menossa ihan meidän kaikkien. Mites Veera, onko näin? Onko vaikuttava muutos tapahtumassa? Nyt kysy päälle. Siis meillä on ollut semmoinen hyvin yksilöajatus, mutta niin kuin tällaisena maailman aikana, niin kyllä meillä on herännyt meidän niin kuin kotona keskustelua, että uskalletaanko lähteä esimerkiksi Karkkilan Pridein niin puistojuhlaan, koska meillä on lapset mukana. Että mitä jos, niin sit lapset näkee sen. Niin kuin, et kyllä me joudutaan tätä miettimään. Ja vaikka ei haluaiskaan miettiä, niin se on vähän niin kuin mun tehtävä miettiä se. Niin silleen niin kuin yksilötasolla mua pelottaa tosi paljon. Mutta toi, mitä Anu sanoi, niin aivan mun olemattomat käsikarvat nousi nyt just pystyyn. Se tuntui tosi lämpöiseltä mun jossain selkäranassa. Että toi tuntuu niin kuin tosi ihanalta kuulla. Mutta yksilölle se heijastuu vielä niin kuin, siis turvallisuuskysymyksenä. Joo, kyllä mäkin olen sitä mieltä vähän pelkää, että on uhattuna ei pelkästään Pride, vaan niin kuin kaikki oikeat arvot on maailmassa, että semmoinen vihan ilmapiiri ainakin tuntuu, että kasvaa, niin se on jotenkin pelottavaa. Sitä vastaan pitää taistella jokaisen kaikkialla. Tämä on se taistelu. Mitä mä mäkin olen tässä teidän puolella taistelen. Niin, että nimenomaan tämä ajatusketju, mitä sä käyt, niin sitä musta on ihanaa, miten paljon mä näen sitä enemmän ja enemmän ihmisissä. Pitää näkyä ja lisääntyä. Meillä on kaikilla vastuut siitä. Ajatellaan jotain Saksaa 30-luvulla, niin ihmiset vaan seisoivat ja tehnyt mitään, niin nähdään mihin se johtaa. Jokaisella on vastuu kantaa ja seistä oikeudenmukaisen puolesta. Mitäs sinne julkishallinnon näkökulmasta, onko tapahtumassa minkälaista muutosta nyt sitten? No mä toivon, että on, ja niin kuin tässä on tullut monta kertaa esiin, niin kyllähän se riippuu siitä, niin kuin, mitä meillä päättäjät ja toisaalta niin kuin viranhaltijat, miten me edistetään näitä asioita yhdessä. Ja voi olla, että nimenomaan niin kuin, Karkkilassa mun mielestä tästä ei ole kyllä tänä aikana, kun mä oon täällä ollut, niin ei ole tavallaan ollut tätä keskustelua oikein niin kuin ollenkaan näiden asioiden ympärillä. Ja sit, niin, kyllä, mutta niin kuin, mä tietysti toivoisin, että sitä keskustelua olisi enempi. Koska niin kuin on sanottu, niin yksilön elämään se kuitenkin vaikuttaa tosi paljon.
ihan ne kaikki palvelut, mitä meillä on. Ja toisaalta mä mietin just itse sitä tässä, olikohan eilen, kun mä mietin, että no mitä se niinku tarkoittaa niinku kaupungin näkökulmasta. Niinku tavallaan, että mitä pitää olla. Niin pitäisi olla niinku täysi turva kävellä kadulla. Siis niinku yksinkertaisimmillaan niinku olla oma itsesi ilman, että suhun kohdistuu niinku mitään negatiivista. Se pitäisi olla niinku se ihan niinku bare minimum tässä. Ja tietysti en ole testannut kävellä tuolla niinku jossain Pride-paidassa, mutta ehkä teen tällaisen koekävelyn ja painelen täällä ympäri ja katselen, että mikä on niinku vastaanotto, jos täällä jotenkin ilmaisee sateenkaaren. Nythän vaalikausi vaihtuu, on uusi valtuusto, on tuleville tai nyt kautensa aloittaville päättäjille jotain terveisiä. Täällä on ainakin yksi valtuutettu on paikalla täällä. Varmaan ainakin se, että tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyöhön kun sitä ylipäänsä tehtäisiin. Ja tehtäisiin vaikka ihan toiminnallinen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma kaupungille, jossa eri palvelut on kuvattu näistä näkökulmista. Että sitä meillä ei esimerkiksi ole. Ai. Muistaakseni tarkastuslautakunta on tästä tähän kiinnittänyt, jossa huomiota kyllä. Mutta ongelmana on varmaan se, että tällä asialla ei ole omistajuutta meillä kaupungissa. Nimenomaan se tarvii sen jonkun, joka jotenkin puskee sen asian tietyn rajan yli ja sitten siihen tarttuu. Mutta tuohon niin yksilötason pelkoon, niin musta tuntuu, että se on ehkä semmoinen, mikä jotenkin meillä vanhemmilla pysyy jollain tavoin aina, että mulla on ollut kerran lapset mukana Pride-kulkuessa ja silloin valitettavasti jouduttiin ääriaikaistalaisen maalituksen kohteeksi ja sen jälkeen mun lapset on pysynyt täysin poissa kaikesta. Mikä on surullista, koska olisi hirveän arvokasta heille, että he näkisivät tämän mun aktivismin, että tavallaan tämä puoli elämää on heille täysin tuntematonta, mutta se, että voin kyllä niin kuin samaistua tuohon yksilötason pelkoon. Mutta se, minkä takia mä yritän tuoda sitä toivoa aina, kun mä puhun sitä asiasta julkisesti esille, on se, että ihmiset, jotka on ehkä siinä rajalla, että uskaltaisinko mä tukea vai en, että se kannustaisi heitä sit siihen, että nyt on se aika, kun pitää ryhtyä niihin tukijoukkoihin, siihen näkyvyyteen, että ihmiset, jotka elää vähemmistöstressin alla, niin heidän on hirveän vaikea just siitä pelosta tavallaan rationalisoida itseään yli, jolloin sit tarvitaan ehdottomasti puolesta puhumaan heitä, jotka tavallaan on etuoikeutetussa asemassa eri tavalla. Muistan, kun mä olin ensimmäisen kerran Pridessa 10 vuotta sitten, mä mietin, että mitähän, jos siellä on jotain vanhoja kavereita tai muuta, niin mä ratkaisin sen silleen, että mä lähetin sieltä live-striimiä, että täällä ollaan. Tervetuloa mukaan. Kyllä, joo. No, kulttuurihan on tosi vaikuttava keino muuttaa maailmaa viestissä. Miten sä ajattelet muuttaa elokuvalla maailmaa? Kohta nähdään. Ihan kevyt tommonen toinen. Ja sitten ehkä vielä Karkkilaa, ja sitten kohdetaan. Ehkä en pysty, mä en Karkkilaa tunne niin hyvin. Pystyy, niin, tässä on ilta-aikaa vielä. Ja sun kysymys on, miten mä yritän muuttaa maailmaa? Niin. Joo. Olipa helppoa. Tämä on siis tämmönen... Mähän on siis mä oon lähinnä siis indie-elokuvien tekijä. Mä oon ehkä vähän taiteilija, niin mä oon tekemässä tällä hetkellä peliprojektia ja tällaista. Nämä on asioita, mitkä tapahtuu niin kuin mun päivätöiden ohella. Mä itse rahoitan mun ystävien kanssa näitä projekteja. Niin tavallaan se, että mä vielä tässä lähden niin aktiivisesti miettimään tai laitan siihen jonkun tollasen jutun päälle, että mun täytyy muuttaa maailmaa näillä asioilla, niin siitä tulee erittäin raskas prosessi. Mutta tälleen niin kuin kaikessa rehellisyydessä ja ne jutut, mitä mun elokuvat käsittelee, on oikeastaan mun lähipiiriä. Ja teemoja, mitkä on niin kuin tullut mun elämässä vastaan, kun mä oon kasvanut
aikuiseksi ja niinku just tää, että on ollut joskus ahdasmielinen, en ole enää. Niinku, tää on semmonen niinku, se on mulle silmiä avaava hetki, kun on ymmärtänyt, että hetkinen, mihin nämä niinku, julmat ja oudot mielipiteet oikeesti, mistä ne sikiä, mistä ne on tullut ja kuinka järjettömiä ne on, ja sitten niinku yrittänyt siitä niinku päästä siihen, että miten näitä aletaan niinku ylipäätään purkaa. Ja sitten just se, että kun omassa lähipiirissä niinku, mun isällä oli siis lihasdystrofia, mä en ole ikinä nähnyt häntä niinku se, että hän on itse kävellyt, hänellä eli aina pyörätuolissa, ja mulla on oma näkemys niinku siitä, että miten niinku tärkeää yhteisötoiminta on niinku koko mun elämäni nähnyt, että minkälaisessa pienessä niinku sellaisessa kuplassa eletään, kun ei ole niinku oikeastaan, se on se ainoa vertaistuki, mitä sulla on niinku ihmisenä, ja sitten kun pikkuhiljaa, kun tavallaan Pridein ansiosta ja eri järjestöjen ansiosta niinku lähipiirissä ystäviä alkaa tulla ulos kaapista, ja nekin on asioita, mitkä niinku on vaikuttanut muuhun tosi merkittävästi, että se niinku se on avartanut omaa maailmankatsomusta hirveästi ja jotenkin se ymmärrys just siitä, niin kuin mä viittasin tähän jonkin tutkimukseen, että se 10%, niin se on niin kuin, paljon meillä on niin kuin Suomessa ihmisiä, 6 miljoonaa, 5 miljoonaa ihmistä. Mitä? Pikkusta vaari 6 miljoonaa. No niin, siinä on about 550 000 niin kuin queer-ihmistä. Se on aika hemmetin iso lukema ja se on ollut mulle ihan käsittämätöntä niin kuin tajuta se, että hetken, se on kun mä olin vielä 10V, mä olen siis vajaan 40 mies. Ja se kun mä olin 10-vuotias, niin tää on ollut semmoinen niin kuin väestö, joka on pidetty erittäin hiljaisena. Ja appaja, jos sä oot homo ja jäät siitä kiinni, niin turpaan tulee. Se on aivan järkyttävä ajatus. Aivan järkyttävä. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista. Se on niinku vaikuttanut muuhun suuresti, mikä on sitten vaikuttanut siihen, että minkälaisia leffoja mä oon lopulta päätynyt tekemään. Mä oon itsekin niinku miettinyt tälleen, etenkin nyt kun on oma lapsi, niin on funtsinut sitä, että mitä tapahtui se tyypille, kun piti tehdä action-elokuvia, niinku väkivaltaisia, raakoja action-leffoja. Ja nämä on ne asiat, mitä siinä tapahtui, että mä kasvoin aikuiseksi ja niin mun lähipiirissä alkoi tapahtumaan niin sellaisia muutoksia, mitkä oli niin mahdoton niin sivuttaa. Ja myös, että koska ne on mun läheisiä, tärkeitä ystäviä, ja kun ymmärsit, minkälainen helkkarimoinen ahdinko niillä on ollut, pelkästään siitä, että ne voi vaan niin kuin olla, on jotenkin, se on perversiä mun mielestä, se on kamalaa. Ja se näkyy niin kuin noissa asioissa, mitä mä teen. Ja nimenomaan yritän tehdä niitä ehkä vähän eri näkökulmasta. Mä en osaa sanaistaa sitä ja siinä ei ole mitään niin kuin tiettyä agendaa tai jotain siinä, mutta kumminkin mä yritän tuoda siihen niin kuin sen realistisen niin kuin queer-näkökulman, mutta silti jotenkin siihen suuntaan, että siinä nimenomaan ei luotaisi niin kuin problematisoida sitä tähän seksuaalivähemmistöön liittyvän henkilön seksuaalisuutta millään tavalla, vaan sitä just yritetään näyttää niin kuin hyvin normaalina ja samalla tavalla kuin, mitä tahansa niin kuin heteropariskuntaa esimerkiksi leffoissa näytetään. Tällä tavalla mä ehkä yritän niin kuin muuttaa tätä maailmaa. Ja kyllä sillä niin kuin on vaikutuksia niin kuin ihan selvästi, koska hyvin monet ihmiset haluaa nimenomaan mun kanssa keskustella siitä, että mitä tää on ja minkä takia pitää olla niin monta sukupuoli-identiteettiä, koska ne ei uskalla kysyä sitä teiltä, ne puhuu mulle. Ja se on mun mielestä erittäin, niin kuin, se on ihan siis erittäin jees. Ja tällä tavalla mä muutan tätä. Ja toki siis mun ekan leffan puitteissa se siis sai ensi-iltansa San Franciscon Frameline-leffa festareilla, joka päätösjuhla on siis San Franciscon Pride. Se oli niinku ihan törkeän iso saavutus niinku meiltä elokuvan tekijöinä, mutta myös se oli niinku hieno juttu, että se pääsi sinne. Ja sitä kautta niinku leffa kävi tosi monessa paikassa. Niin kun mä oon käynyt näissä niinku eri festareilla, esimerkiksi Sydneyssä oli yksi, missä tuli kundi niinku aivan siis pala kurkussa ja sanoi, että hän vaan niinku toivoisi, että hänen lapsuus olisi voinut olla sellaista, mitä hän näki siinä meidän elokuvassa. Ja siinä on nimenomaan siis just sellaisen niin kuin, tavallaan vantaalaisnuorimuottiin laitettu ne meidän hahmot. Niin kuin, että ne on mahdollisimman niin kuin meidän näköisiä, kun me ollaan oltu nuoria. Ne on rääväsuisia ja tekee kamalia juttuja, mutta se, että onko ne homoja vai ei, niin se ei ole niin kuin mikään juttu siinä leffassa. Siinä on tehty niin kuin
pointti siitä, että tämä ei ole ongelma. Eikö tämä osoita myös sen, että tämmöisiä samanlaisia ihmisiä on kaikkialla maailmassa? Joo. Eikä ole. Ihmiset on samanlaisia kaikkialla. No se on just se. Kyllä se vähän siltä näyttää, joo. Erittäin todennäköistä. Joo. Ja kyllähän niin elokuvalla valtava voima vaikuttaa ja tekijällä on vastuu siitä, että mitä sillä vaikutetaan ja se vastuu pitää kantaa ja keski-ikäinen suomalainen heteromies ei kaipaa lisää niin kuin kannateltavuutta, vaan sitä voi kannatella jotain muuta. Se on mahdollisuus sanoa. Mut hei, meillä on hieno yleisö täällä, niin haluaako yleisö kysyä jotakin? Ihan rohkeasti vaan. No mä voin sanoa, mulla on 100 miljoonaa asiaa ja te olette niin vastannut tässä hienosti. Mulla olisi kutkuttanut jo aikaisemmin kysellä, mutta sitten mä oon unohtanut jo puolet niistä, mutta sitten olette sanonut ne hienosti ääneen. Kiitos kaikille tosi hyvästä keskustelusta. Mietin, siis monta asiaakin mietin, mutta nyt tuli mieleen se, että se pelko tuli siinä jo aikaisemmin, mutta että niinku, miksi vaikka sateenkaarilippu tai miksi kuntoportaiden sateenkaariksi värjätty niin kun maisemat, miksi se provosoi niin paljon? Siis jotenkin itse niin ajattelen sitä, että mikä siinä, ja varsinkin kesäkuussa, mutta niin kuin, onko se tietämättömyys, onko se niin kuin pelko, epävarmuus, mikä siinä on se niin kuin loppujen lopuksi se asia, mikä siinä, niin kuin, miksi ne käydään sotkemassa ne portaat, ja niin kuin tuntuu ihan järjettömältä tällä tavalla niin kuin ajateltuna. Toinen asia, mikä mulle tuli heti mieleen, oli se, että mulla on semmoinen naivi ajatus siitä, että mä toivon, että maailma menee koko ajan eteenpäin ja suvaitsemammaksi. Ja toi oli ihana kuulla, kun sanoit, että on niin järjestöjä ja muuta, mitkä on niin tukee vähemmistöjä, tukee niin Pridea ja tukee muutenkin niin vähemmistöjä. Mutta ajattelen niin, että se lähtee kuitenkin niin kuin meistä aikuisista ihmisistä, se miten me puhutaan vähemmistöistä, millä äänensävyllä, millä sanoilla puhutaan. Et vaikka mekin ollaan tietämättömiä varmasti monista vähemmistöistä, mutta silti, että miten me niin kun puhutaan naapureistamme tai miten me puhutaan kehitysvammaisista tai miten puhutaan kenestäkään ihmisistä, niin sillä on iso vaikutus niin kuin omien lasten tuleviin lapsiin ja niin edelleen. Et mä jotenkin näen sen meidän roolin aika älyttömän tärkeänä siinä, että miten me kohdataan ja miten me puhutaan muista ihmisistä. Haluatko elää semmoisessa maailmassa, missä rakastetaan toisia vai semmoisessa, missä vihataan? Kumpaan haluat kasvattaa? No, mulla tuli, eihän mulla vastausta siis sun kysymykseen. Niin, ja mä tiedän, että kohdistitko sitä ollenkaan mulle, mutta kyllähän mulla nyt vaan tuli se ajatus mieleen, että mutta missä on heterokulkue ja heteron lippu? Että jos niitä ei ole, niin ei saa olla mullakaan hauskaa. En mä tiedä. Tää on siis se niinku todella tylsä, tyhmä ja niinku kaikista ankein kommentti, mihin ainakin itse törmään. Ja tää on varmaan se, että miksi nyt nostetaan jalustalle jotain, kun ei minuakaan nosteta. Mä oon ehkä pointannut tuosta ajatuksesta niin kuin muutaman sellaisen taustatekijän. Ja tavallaan yksi on oleellisena on se, että on jollain tavoin omassa elämässään jäänyt vaille jotain semmoista niin kuin nähdyksi, kuulluksi tulemisen kokemusta, jolloin sit se, kun joku toinen tulee nähdyksi ja kuulluksi, niin se aiheuttaa kateutta ja katkeruutta ja sitä, että mäkin haluan tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja tämä on esimerkiksi siinä vihapalautteessa se, että sit kun mä pyrin vastaamaan sillä tavoin, että tulet nyt tässä kuulluksi, mutta olen vähän eri mieltä, niin tavallaan jo se, että mä sanon, että okei, että hei, mä kuulen sinua tässä asiassa, mutta itse asiassa asia on näin ja näin, niin
aika usein se niin kuin jo sillä tavalla niin kuin laskee sen tilanteen pois. Ja toinen asia on se, että se niin kuin oman jotenkin valta-asetelman horjuttaminen, vaikka se ei olisi todellista, se, että yhdenvertaisuus ei horjuta kenenkään valta-asetelmaa niin kuin oikeasti, mutta tavallaan jotenkin niin kuin tietyt sukupolvet on tavallaan sille niin kuin muovailtu semmoiseen niin kuin valta-asetelma-ajatukseen ja on vaikea välillä tiettyyn demokratiaan kuuluvien ihmisten. Mutta ehkä sä pystyt jotenkin niinku löytämään siitä sellaisen ajatuksen, että jotenkin niinku tietyt sukupolvet on kasvatettu siihen, että mies on perheen pää ja mies on tätä. Ja sitten he välillä ehkä kokee tutkimusten mukaan. Joo, mutta osa sinun sukupolvestasi varmasti, koska sit se on myös aika usein se ajatus, mikä on sitten, että okei, nämä tulee horjuttaa tätä mun valta-asetelmaa. Tätä, mihin mut on kasvatettu tällaiseen, niin kuin, että minä olen nyt kaiken pää ja minua kuunnellaan joka asiassa. Ja se mun näkemyksen mukaan se korostuu erityisesti niin kuin pienillä paikkakunnalla. Että on ne sellaiset suvut siellä, jossa on aina ne tietyt ihmiset. Ja sitten tulee se joku pirtsakka ihminen sinne yhteisöön, joka sitten alkaakin tekemään asioita eri tavalla, ja sitten on vähän silleen, että nyt toi tulee horjuttaa mun valta-asetelmaa. Että eihän se ei ole niinku totta, eikä se ole millään tavoin niinku sinänsä myöskään sen henkilön syy, vaan se on semmoinen kokemus, joka herää sieltä jostain. Ja kolmas on sitten ihan perinteinen vastarinta. Kaikki mikä jotenkin tuntuu oudolta. Sä puhuit siitä, että niin sä olit siinä, että kunnassa muuttuu, muista kuka sen sanoi, oliko se joku teistä, että joku tulee siihen kuntaan ja sitten alkaa jotenkin muuttaa sitä ympäristöä jollain tavoin. Sekään ei ole niin kuin välttämättä, että ei kukaan tullut niin, että nyt pistetään kaikki uusiksi, vaan niin kuin, että asioita kehitetään ja se on ok. Mutta se, että sit toiset ihmiset kokee enemmän muutosvastarintaa, toiset ihmiset kokee vähemmän muutosvastarintaa, mutta se sitten sieltä tulee ja herättää tunteita. Monella saattaa joku, siis itse katson nuoruuttani ja lähiössä, niin paljon oli huonosti voivia nuoria miehiä, joilla ei ollut kotona rakkautta ja muuta. Sitten se paha olo purkautuu ja on joku, mihin sen voi purkaa, niin kaikki tämmöinen näkyy. Kyllä. Tuohon muutokseen sen verran kommentoin, että muutostahan tapahtuu pääsääntöisesti niin kahdella tavalla. Että sitä, mitä me muutetaan, mitä me tehdään aktiivisesti, niin se tuottaa jonkun muutoksen jossakin asiassa tai kehityksen, mitä se haluaa sanoakaan. Ja sitten on paljon sellaisia asioita, mihin me ei pystytä vaikuttamaan, mitkä tulee niin jostain yhteiskunnan rakenteesta tai tuolta muualta maailmasta, ja maailma muuttuu. Ja sitten meidän täytyy muuttua sen mukana sitten myös. Tästä tuli, jostakin kommentoista, koska se oli sun kommentista, vai mistä tuli mieleen sitten se, että ihmisillä on jollakin tavalla myös sitten tarve sitten vähän niin kuin lokeroida asioita. Et se liittyy varmaan siihen, että miten me hallitaan omaa maailmaa ja maailmankuvaa ja käsitystämme. Et se on helpompaa, kun joku asia on tämmöisessä lokerossa nätisti siellä ja toinen asia tuossa vieressä näin. Ja meillä on nimet niille, että toi on tota ja tää on tätä. Ja sitten me niin kuin hallitaan sitä. Ja tästä tuli mieleen, aika useinhan kuulee sen kysymyksestä, milloin huomasit, että sinä olet sitten homo tai lesbo tai jotain muuta. Ja sittenhän tämä vanha vitsi sitten, että kysytään, että milloin havaitsit olevasi hetero. Ja mä niin omalta kohdaltani miettinyt sitten, että oliko mä koskaan havainnut itsessäni oikeastaan mitään. Mä olen kaiken aikaa kokenut olevani jollakin tavalla keskeneräinen, enkä ole valmis vieläkään. Eikä se liittyy myös siihen, että mä oon tämmöinen ikuinen opiskelija. Mä opiskelen edelleenkin. Vaikka mä oon niin maailmasta näkyy, niin kaikennäköistä elämässäni tehnyt ja nähnyt. Ja mun oma elämäni taas on sitten tämmöistä niin hyvin heteromaista elämää kyllä. Mutta en mä niin koskaan niin ajatellutkaan, että koska mä oon havainnut, että mä oon hetero. Oleks mä? En mä tiedä. Onko sillä mitään väliä? Ei yhtään mitään väliä. Ja ei se nyt ainakaan teille kuulu. Yksi semmoinen, en tiedä muista mistä se oli mediassa, mä joskus ollut elokuvien medianäytöksiä, oli yksi joku toimittaja, joka tuli aina kysymään, no, oot sä vai et sä, tai oliks toi vai eikö se ollut? Sitä ei kiinnostanut mikään muu elokuvasta, että tiedän, ei koskaan vastattu hänelle kyllä mitään. Mä en tiedä, oot sä, oli semmoinen karvanaamainen, itse kun mä en muista mistä, se oli todella... Mut on kysytty monta kertaa. Se on todella jännä kysymys. Näyttelyillä. Monta kertaa.
Joo, tämä oli hyvä kommentti. Mä voisin kommentoida sen verran siihen turvallisuusasiaan ja tämmöisen turvallisuuden tunteeseen liittyen, että pitäisi niin kuin paljon enemmän kaikki, jotka niin kuin kokee ja haluaa tukea tätä asiaa, niin ei vaan kesäkuussa, kun on Pride-kuukausi tai Karkkilan Pride-viikolla, vaan niin kuin ympäri vuoden voisi kaikki, jotka niin kuin haluaa, että ihmiset kokee olonsa turvalliseksi, niin toisi esille. Pitäisi jotain sateenkaarimerkkiä vaikka ihan ympäri vuoden tai jollakin muulla tavalla toisi sitä esille. Ja enemmän niin kuin kaikkialla ja kaikki, jotka haluaa jollain tavalla sitä antaa sen oman tukensa, niin näkyisi sitä enemmän. Ja sitten voisi sateenkaari-ihmiset kokea, että kyllä täällä Karkkilassakin on niitä, jotka haluavat, että meidän koemme olomme turvalliseksi täällä. Siis ihan semmoinen pienikin juttu, kun en ole nyt käynyt tuossa meidän kirjastossa tämän jälkeen, kun muutti takaisin tuonne omille tiloilleen, mutta siis ihan semmoinen sateenkaarihylly. Se on siis mä ainakin saan henkilökohtaisesti siitä semmoista niin kuin jotenkin yhteenkuuluvuuden tunnetta, kun mä näen, että ei saakeli, tuossa on yksi hylly, missä on sateenkaarikirjat. Se tuo todella, siis niinkin pieni juttu, se tuo niin merkityksen siihen omaan oloon. Että tää Karkkilan kirjaston pitäjät, jotka luultavasti nyt lokeroidaan heidät sinne heterolokeroonsa, niin luultavasti heitä ei kosketa tämä aihe, mutta että he ovat nähneet sen vaivan, että minä ja mun vaimo ja meidän lapset niin on sitten, että vitsi, tossakin on 2 äitiä. Jotenkin niin pieni asia. Ja just pitäkää niitä sateenkaarisukkia tai jotain, tiedätkö silleen, että koska se aiheuttaa, no just pienellä paikkakunnalla kun asutaan, niin me eletään aika hiljaa, vaikka mäkin paljon puhun itsestäni ja vaimostani somessa, niin ei se Karkkilassa näy. En mä mene tuolla niin kuin S-Marketissa Pride-lippu heiluen, vaan aivan nopeasti haen mun avokaadot ja lähden kotiin. Että en mä tee siitä mitään numeroa täällä. Niin se, että Karkkilan S-Marketin kaupan kassalla on tämmönen sateenkaaripinssi, niin te ette tiedäkään, miten hyvältä se tuntuu. Jossain tuolla sun sielussa, että tää ihminen, joka tässä nyt vaan piippaa nämä mun avokaadot, niin se seisoisi mun takana. Se on niin pieni asia, mutta se on niin iso asia oikeasti meille. Ja mä jotenkin ajattelen, että kun meitä nyt täällä sateenkaariperheitä Karkkilassa ei ihan hirveästi ole, meitä on muitakin, mutta ei ihan hirveästi, niin jotenkin kyllä mä näen, että se laittaisi just semmoisen liikkeen niin kuin maailmalle, että täällä meillä on niin kuin hyvä olla. Että ei mua pelota sillä lailla kävellä vaimon kanssa meidän kotikadulla. Vaan niin kuin, että se just laittaisi semmoisen, että viestin maailmalle, että meillä on täällä ihan hyvä olla. Ja siis itse ainakin on, niin kuin, mä viihdyn täällä tosi hyvin. Ja vaikka on paljon turvallisuuskysymyksiä ja muita, niin kyllä mut on otettu tosi hyvin vastaan täällä ihan meidän naapureiden kesken. Mä voin, hirveän hyvä esimerkki, kun silloin kun ostettiin vaimon kanssa meidän talo, minä sanoin, että minä en muuta tänne ennen kuin meillä on hälytysjärjestelmä, koska mua pelotti niin paljon muuttaa pikkupaikkakunnalle. Ja kun me ostettiin sitten se talo ja meille oltiin asentamassa sitä hälytysjärjestelmää, me seistiin vaimon kanssa siinä pihalla ja siinä oli semmoinen roskakatos, mistä mä halusin välittömästi eroa. Niin sitten tästä kävelee taas vanhempi naisoletettu ihminen ja sit se vähän silleen, että mitä sitten tiedätkö siellä teette. Sitten mä olin, että me ostettiin tää talo. Ja meistä niin näkee, että me ollaan naispari. Ja hän siis riemastui niin paljon, että mä en ole ikinä nähnyt kenenkään riemastuvan. Hän niin hyvähti ja kiljahti, että ihanaa, että hänen kotikadulle nyt muutti näitä homoja. Ja mä niin lämmöllä mä ajattelen sitä edelleen. Koska se jotenkin, se on aiheuttanut, se jätti mulle semmoisen tunteen, että mä oon niin turvassa mun omalla kotikadulla. Niin, ja jos se on pitkä katu, niin se on todennäköisesti muutama lisää. Kyllä! Joo, se on aika hyvä pituinen katu. Mikä se on joka 5 suurin piirtein. Niin. Mut nyt kun mä niinku kuuntelen sua, niin sit mun niinku tulee just mieleen, mä niinku jotenkin tietysti se kolahti niinku itseeni se ajatus siitä, että ei vois mennä niinku sinne kouluun, että jos
jotain. Mutta sullahan on aika positiivisia. Nyt ihan 2 naisoletettua on jo niinku ollut silleen tsemppipeukuilla, että Kyllä. kiva. Niin mä vaan mietin sitä, että olisiko se kuitenkin ihan mahdollista, että siellä menisi kaikki ihan hyvin. On se on mahdollista. Mä oikeasti uskon, että se on mahdollista. Mutta niin kauan kun Heidi laittoi Karkkilan Puskaradioon juuri tästä tapahtumasta, niin se kommenttikenttä oli semmoinen, että mä suoraan suljin sen, koska se tuntuu musta henkilökohtaisesti niin pahalta. Ja mä arvostan Heidiä, joka on ihan, että nope, ja se niin käy korjaamassa tämmöisiä vääriä oletuksia. Mutta mulle ne osuu henkilökohtaisesti liian lähelle, että mä lähtisin korjaamaan, koska se on mun naama ja mun nimi tällä kylällä. Niin siinä on suuri ihana mahdollisuus, että kaikki menisi hyvin. Mutta minä äitinä, niin mun tehtävä on miettiä, että tiedätkö, sylkeekö joku mun lapsen päälle sen takia, että sillä nyt sattuu olemaan 2 äitiä. Ja koska se on tässä maailmantilanteessa todella realistinen tilanne. Vaikka mä en sano, että en nyt osaa sanoa paljon Karkkilan kouluissa on lapsia, mutta sanotaanko vaikka, että 100 lapsesta, ei ne kaikki 100 ole mun puolella, eikä mun lapsen puolella. Ei varmasti missään. Niin. Ja mä väitän, että pikkupaikkakunnilla se on se prosentti meitä vastaan vielä isompi. Vaikka se voi olla myös mun omaa ennakkoluuloa, mutta se on myös asia, mitä mun täytyy pohtia ja mitä mun pitää myös pystyä pohtia. Joo, ei sulla varmaan huvikseen ole tommoinen fiilis. Ei varmasti. Se ei ole semmoinen niin lämmin sunnuntai-kävelyn ajatus, mitä ilolla miettii. Ja näitä on varmaan tullut siis enenevissä määrin liittyen just tähän niin kuin, ehkä viime vuosienkin niin kuin tähän tietynlaiseen niin kuin vastustuksen ilmapiiriin, mikä on niin kuin nostanut päätään sieltä jostain aika kivasta semmosesta nousun pöhinästä, niin tuntuu, että mennään vähän niin kuin tälleen. Toivottavasti koko ajan kuitenkin eteenpäin ja ylöspäin. Mä mietin just että siis kesäkuussa lähtee kyllä aika monta kaveria yleensä tuolta Facebookista tai muuta pois, et niinku en vaan, siis mä mietin teitä, että niinku, et kuinka niinku, musta tuntuu, että mä mietin teitä sillä tavalla, mutta oikeesti niinku, mä hakkaan jo päätä seinään niinku, näiden kavereiden niinku, ennakkoluulojen takia, missä saatti sit niinku, ja mä en jaksa edes ruveta niinku, intää vastaan, koska musta se on niinku, se ei ole turhaa. Mä tiedän, että se ei ole turhaa intää vastaan ja kertoa niinku asioita niiden oikein nimillä, miten ne on, mutta mä en jaksa. Niin mä voin vaan kuvitella, miten tuskasta se on, niin kun se kohdistuu niin kuin itseen ja omaan henkilökohtaiseen elämään. Niin kuinka raskasta se on ja ymmärrän täysin, että kyllä tässä palataan taas siihen valistamiseen ja kasvattamiseen ja kouluttamiseen. Itse mä koen vastuuta aina, jos mä kohtaan ennakkoluullisen ihmisen, niin pitää keskustella asiasta ja haastaa häntä ajattelemaan. Ja aika useasti törmään siihen, että se ihminen ei koskaan keskustellut kenenkään vähemmistön kuuluvan kanssa. Ja se on se pelko, ei pysty näkemään, että sen takana on ihminen, ja näkee vaan, että siellä on joku tommonen, mikä on ihan hirveä. Mä oon itse huomannut, että se on hyvin raskasta käydä niitä keskusteluja. Mä en käytä siis somea melkein ollenkaan enää, koska se on muuttunut sellaista ukkosen johdattimeksi niin suuntaan kuin toiseenkin. Mutta se mitä mä oon niin huomannut itse on just se, että millä tavalla kontekstualisoi sen, mitä haluaa sanoa. Eli just tää on hyvä esimerkki, sä pelkäät mennä sun perhees kanssa jonkin puistojuhlaan, että joku tulee räkäsee sun lasta. Niin se on mun mielestä niinku, sitä on erittäin hyvä esimerkki siitä, että kun on joku tyyppi, jolla on jotenkin ongelmia niinku queer-kulttuurin kanssa ja ei ymmärrä, minkä takia ne portaat pitää maalata siellä. Niin tässä on yksi hyvä esimerkki, että kuvittelee, että sä menet sun heteroperheeskaan puistoon ja joku tulee räkäsee sun lapsen päälle. Et minkälainen atomipommi räjähtää silloin? Se on koko yhteisö paikalla välittömästi ja haluaa puuttua se ja se henkilö, joka tekee sen, niin se on niin törkeän paskalla ja ikinä. Niin ihan oikeasti. Se kun tulee S-Markettiin, niin siellä on heti porukkaa, niin etenkin pienellä paikkakunnalla, kaikki tietää mitä se teki. Mutta silti sun täytyy olla peloissaan. Mutta se on se kontekstualisointi, että sit kun sen
Jotenkin, no mä olen vähän tuottunut, mutta kun se pystyy niinku paketoimaan sellaisella tavalla, että no futsista tätä kautta. Tämän vuoden puolella mä kävin keskustelun ihmisen kanssa, joka oli se, että mikä tää koko transhomma on, miksi tää on näin iso juttu ja niinku, miksi tää on tämmöinen ongelma. No, tässä on itsemurhatilastot. Kato toi, lue toi. Se on niinku, ja sen jälkeen se keskustelun sävy muuttuu välittömästi. Et se on se kontekstuaalisuus. Ja se, että niinku, tää on siis hemmetin vaikea juttu. Ja tässä menee niinku, mä yritän aina sanoa ihmisille, että tässä menee niinku aikaa todennäköisesti. Vaikka mä en ole mikään asiantuntija, mä en ole aktiivinen niinku, millään lähelläkään teidän niinku, leveliä siinä, että miten niinku, asioita muutetaan tässä yhteiskunnassa. Mutta, yritän aina painottaa sitä, että tämä on hidas muutos ja tässä kaikki etsii vähän sitä tapaa, että miten edes kommunikoida asioista. Se kontekstualisointi on se. Pitää vaan jotenkin yrittää puhua samaa kieltä sen henkilön kanssa, joka näyttää sulle keskisormea valitettavasti. Näin, tässä on meillä 1,5 tuntia mennyt. Nyt olisi varmaan hyvä hetki vähitellen ruveta lopettelemaan, että ehditte ostaa popcornit ja käydä vessassa, mitä tarvitseekaan, niin leffa alkaa. Mutta haluaisin johdattaa teidät vielä tähän loppuun ihmeen äärelle. Mikä on se ihme, mitä te toivotte, että tässä Pride-teeman ympärillä tapahtuisi jossakin vaiheessa? Mielellään tietysti aika piankin. Mikä on se ihme, mikä sä vielä toivot, että tapahtuisi? Tulisi näin tasa-arvo. Se olisi kyllä aika kiva. No se olisi kyllä. Joo, ihan kevyt. Mitäs siinä? Mikä on se ihme? No kyllä se liittyy tuohon ihan samaan. Siis se, että sillä tavalla, sellaisella positiivisella tavalla niin sua ei huomattaisi. Se, että se ei herätä mitään. Ei mitään tunteita. Ei mikään sateenkaarilippu. Ei, niinku, et se on niinku ihan yhtä normaalia kuin olla Pertti 32V heteromies jossain. Sitä mä toivon. Mikä on se ihme? No mulla on vähän sama. Niin jotenkin sisäistää sen, niin jos nyt ihmettä saa toivoa, niin kaikki sisäistää sen, kuinka absurdia tämä homma on. Ihan aidon oikeasti. Kuinka absurdia se on, että ihmiset on jotenkin niin kuin väkivaltaisen niin kuin vastaan jotain pridea. Rakkautta vastaan. Niin, se on hyvin merkillistä, mutta näin se nyt vaan on ja se ei muutu niin kuin hetkessä. Mutta se ihme olisi se, että se muuttuisi hetkessä. Se olisi tosi makea. Niin, no, ihme olisi se, että Pride lakkautettaisiin tarpeettomasti, koska asia olisi normaalia. Sitä ei tarvitsisi keskustella. Mikä on se ihme? No, kyllähän tässä tuli sanottua, mutta joidenkin tilastojen mukaan tasa-arvon saavuttaminen tällä tahdella vie 300 vuotta. Jotta mä lisään tähän kaikkien muiden sanomaan nyt tästä erityisesti susta vaikuttuneena sen, että me tarvitaan nyt valkoisten heteromiesten kansanliike, joka tulee sieltä ja vie sen vihan ja sanoo, että hei, come on, että nyt me otetaan nämä vähemmät, koska faktuaalisesti teillä on eniten valtaa tässä yhteiskunnassa. Pitää kantaa vastuuta. Kyllä, että nyt jos nähtäisiin vielä lopun vuoden ajan sellainen teidän demokratian kansanliike, joka olisi silleen, että nyt me otetaan nämä vähemmät messiin ja aletaan näitä yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa edistää, niin se olisi osaltani lupaan tehdä parhaani sen eteen. Hyvä. Kiitoksia ja kaikkihan me muistamme ja tiedämme sen, että ihmeitä ei tapahdu, ihmeitä tehdään. Juuri me yhdessä tässä kaikki. Me teemme ihmeitä. Kiitoksia arvoisa Raati, kiitoksia arvoisa yleisö.